Tässä on spontaani installaatio. Tämä on syntynyt teollisuustoimiston käytävälle. Tämmöistä se on työmailla usein, kun kaikki organisaatio toimii. Mutta siinä on näköjään vapaamuurari hameessa. Taitaa olla korkeamman asteen herra kuitenkin. Joo, 33 näkyy olevan. Sitten taas toisaalta täällä on Ned Ludd, tämä on koneiden särkiä ja sabotaasityyppi, joka on Euroopan unionin lipun alla. Ja sitten on vielä kirjamainos. Tämä kirja paljastaa häirinnät. Se on suomalaisen lääkärin Rauni Leena Luukasen kirjoittama, jota ei koskaan Suomessa julkaistu. Se on sitten Serbiassa ja Kanadassa saatu painettua ja myydään netissä näkemiin.